tällaista ollaan RH:n alla. No nyt tässä on tuo tämän vetopyörästön pia, josta on puona tuo tuluppa, niin mulla on tossa jengässä pakka on. Kato, onko mun mä näyttää liian pieniä, kyllä nämä minun jengäpakkani on nyt tässä, niin tota tällä rassois vähän noita, tuolla rassois vähän tuota, mistä se on tuo tuluppa puona, jotta saatko siihen kierteet. Tää kaikkein isoin taitas on. Isoin. 12 piste. Tätä itseisessä. Onko siellä jotain tuolla? Huuhdellaan polttoöljyvää kurruutta kierteitä on. Pasko on vannin paikas. Tällainen minä ison pultin väki. Käykö tämmökin? Ei käy ihan. Tässä vielä vähän isompi. Tässä on kokkele, että kun tässä vähän polttoöljyvää tuosta astian käyn ja tähän astiaan ja tuolta kuottaa vähän sen liruun. Taitaisi olla parasti niin vähän huuhtos tuota. Huuhtos tuota hommaa. Tää kahtelen semmosen siin. Katsotaan nyt ensin tullakko sieltä mitte kun kuottaa, onko se ihan tukumus. Tuossa on vähän puhistettua. Puhistukseen käytettyvä polttoöljy.
suoraan valuu tänne pitkin. Pitkin lattiota tän. Kelee. Mä mittikö. Varmata tulee. Kyllä. Olen nukossa koko reikä melkein. Mitä tulee? Ei sille tässä ole se varsinainen. Ei, tässä ei ole mitään. Mikäslainen tähän käy? Onkinhan sinne tiellä hyvin, minä vähäisin sinne. Ainakaan niin mitti kuin tielle paneisi. Tämä se öljyn tulo reikä. Verkki.
mielenkiintoisessa kohti, kyllä. Sanoisin. Tätä ei nimittäin kyllä pitäisi jo tulla tuon polttoöljy, mutta ei tule tuolla. Ei tule tieltä, vaikka sitä on tulppa puukku. Pitäisi jo tulla, on siellä jo vähän mäntsitä polttoöljyä. Onko tämä nyt se varsinainen tulppa sitten? Jonkunlaisen tuon jonkunlaisen sinne tuon ei se oo minkälaisia ei ole siitä noita pultin kantoa tässä perässä. Eiköhän tämäkin tässä. Tämäkin homma tuo siihen. Erikoisauvat. Ei tätä oikein millään tavallisella sua. Ilmeisesti auki. Tämä on niinku vaan yhdellä laajalla on tuota yhdellä laajalla semmonen niinku vähän tuommonen
muikkuu muuta. Onko se tällä toisella puolella samallaan? Tässä on kyllä ihan, tämä on leikon varma. Tämä sitten jokin muu. Täällä pasku. No kahto mitä siinä. Tässäkin on samanlainen reikä. Täällä kyllä on öljyä, mutta tuossa toisessa ei hirveästi ole. Kyllä jollain... Jollain vehkellä immeen nuo öljyt sitten tuolta pois. Ei tältä minä kehto enempää tunne nyt tässä vaiheessa kuatto. Sillä ei saisi polttoa. Eikö ole, että pitää kuatto sinne tuota... Jos tämän levyn ottais nyt tuossa pois. Silloin se kyllä näkis, jotta mitä siellä, mitä se on syö. Ei oo hitsattu kiinni tämä nyt. Tämmönen tie, missä se on. Se myöte. Tämä. Iässä mitä joka
se on tuo ainakin joskus hitsattu on tuo. Ja semmonen lenssi taitaa tuossa piässä. Joo, tuo on hitsattu joskus, on naksautettu kiinni. Hei, lukko. Aavistukset. Pari 3 milliä ehkä antaa. Hyvä, siellä ei kyllä varmasti täyttää kaikki jäykimmällä öljyllä ja pannoo vaseliiniakki sekka. Niin tota, tää harrastushommissa männä, kun vaan kerran pyörii tuon. Mä tiiin. Ehkä 2 milliä antaa. Tämä pia peri. Paino kyllä tuonne päin. Tällaiset puslathan sillä on. No, paksua öljyvää täyteen ja tuota. Niin paksua kuin suopakka tönttää tuosta, niin tuota vaseliinia siihen ja lämpii ilman. Niin tuota. Tattu ottaa vaikka hypoidipyörästä öljyä, joka mahdollisimman täykkeen on. Vaattaa sitä sen täyteen. Joo, pitää laittaa tuo lätkä kiinni. Luokkaan tuo reikä tuolla allalla auki. Pitää kokeilla siihen, laittaako tulupappaa vai tuota kahtoa, tullutko tuolta yleensä öljyvää pois. Että onko se tuo se tuluppa reikä, jolla imisi tuolta vähän noita pois tuolta sisältä. Ja siinä on semmoinen mahdollisuus, että tuonne sisälle ei ole männäkään tuota, koska täältä ei nyt öljyvää tule. Niin saattaa olla, että sinne ei ole hiekkoa männäkään tuonne. Mä saan muuten vaan kuivana tuonne. Näihinkinhän se kansa käypi semmonen öljy. Vaan sitä sinne vuotakaan sitten, jos vuottaa. Lissee aina, jos vuottaa. Joo. Pitää panna tuo lätkä siihen takaisin.